Arvoisat juhlavieraat, hyvät ystävät, minä lämpimästi kiitän kutsusta tulla tähän juhlaseminaariin pitämään pienen puheenvuoron. Ja rooli on tietenkin tässä koulutuskumppaniorganisaation edustajana, eli Kuusamon opiston edustajana. Kolmannen puheenvuoron pitäjän haasteena on se, että saattaa olla, että aikaisemmat puhujat puhuivat jo kaikki aiheet, ja tässä tapauksessa aikakin on jo käytetty. Eli tässä olen tuossa hiljalleen lyhennellyt puheenvuoroani. Me tässä tämän juhlan organisoijan Sannan kanssa määrittelimme minulle tämän puheenvuoron teemaksi Luontoakatemia, tulevaisuuden tekijöiden verkosto. Aluksi me voisimme hiukan pohdiskella tuota akatemia-sanan etymologiaa. Historialliselta taustaltaan sana akatemia juontaa juurensa antiikin Kreikkaan, jossa Platon perusti akatemian, ensimmäisen tunnetun korkeakoulun noin 387 vuotta ennen ajanlaskun alkua. Siitä lähtien tämä akatemia-sana on liitetty filosofiaan, oppimiseen ja sivistykseen. Akatemia tunnetaan myös tutkimuslaitoksena, joka keskittyy tieteelliseen tutkimukseen ja asiantuntijuuden kehittämiseen. Se voi olla siis tieteellinen yhteisö tai seura, joka kokoaa yhteen tietyn alan asiantuntijoita. Tästä hyvänä esimerkkinä mielestäni on jo vuonna 1908 perustettu Suomen tiedeakatemia. Mutta tässä meidän kuusamolaisessa kontekstissa akatemia on verkosto tai alusta, joka kokoaa yhteen koulutuksen, tutkimuksen ja käytännön toimijat tietyn teeman ympärille. Ja tuossa toimitusjohtaja Ari Jokisen diasarjassa näitte sen Luontoakatemia. Teemanahan meillä on siis luonto, kestävä kehitys ja luonnosta kumpuava hyvinvointi. Kuusamon kaupunki on itse asiassa nähnyt jo hyvin pitkään Luontoakatemian arvon. Ainakin se on ollut monissa asiakirjoissa mukana jo useamman valtuustokauden aikana. Menneenä maanantaina kaupunginvaltuusto käsitteli viime vuoden tilinpäätöstä. Kuusamo Campus, Kuusamon Luontoakatemia on ollut yhtenä Kuusamon kaupungin kehittämisalueena. Suunnitelmatasolle on edetty tässä yhteistyöverkoston kehittämisessä. Ja täytyy todeta, että Luontoakatemiahan meillä on jo käynnissä, niin kuin tuossa toimitusjohtajakin totesi. Kuluvan vuoden talousarviotavoitteena on, että Luontoakatemiaan liittyviä koulutuksia on tarjolla monipuolisesti eri koulutusasteilta ja että Luontoakatemiaan liittyvää hanketoimintaa on käynnissä. No itse asiassa hankelista oli aika pitkä tuossa, mitä oli. Hankelista on yhdessä eri toimijoiden kanssa toteutettu. Jos ajattelemme pitkän aikavälin korkea-asteen koulutusajatusta Kuusamossa, niin me olemme aina ajatelleet, että täällä etäällä yliopistokaupungista ollessamme niin ainoa mahdollisuus meillä on toimia vahvasti verkottautuneena lähiyliopistoihin ja ammattikorkeakouluihin. Ja itse asiassa Pohjois-Pohjanmaan kesäyliopiston etaploituminen vuonna 1974 Kuusamoon on tuonut yliopisto-opinnot avoimena korkeakouluopetuksena lähelle kaikille meille koillismaalaisille. Ja tiedän, että tässäkin salissa on meitä hyvin monta, jotka ovat tätä mahdollisuutta käyttäneet hyväksi. Luontainen osa Luontoakatemia-verkostoa on Oulun yliopisto ja Oulangan tutkimusasema, jonka läheinen sijainti tuo Luontoakatemialle monipuolista lisäarvoa, erityisesti tutkimuksen ja alueellisen yhteistyön näkökulmasta. Mehän kaikki tiedämme, että tuolla asemalla tehdään hyvin pitkäjänteistä ilmaston ja ympäristönmuutoksen seurantatyötä, jota me itse asiassa voisimme hyödyntää Luontoakatemian koulutussisällöissä niitä laatiessamme. Oulangan asema on mukana useissa kansainvälisissä hankkeissa. Tämä tietenkin voisi avata myöskin Luontoakatemialle ovia kansainväliseen yhteistyöhön ja ainakin kansainväliseen näkyvyyteen. Ja sitten toinen yhteistyöyliopisto, Lapin yliopisto. Sen kautta meillä olisi mahdollisuus verkottautua arktiseen yliopistoverkostoon, eli UArtikiin.
Se on kansainvälinen yhteistyöverkosto, joka kokoaa yhteen yliopistoja, korkeakouluja, tutkimuslaitoksia ja muita organisaatioita arktiselta alueelta ympäri maailman. Sen tavoitteena on myös vahvistaa koulutusta, tutkimusta ja yhteistyötä, mutta arktisiin kysymyksiin viitaten. Itse asiassa tuossa verkostossa toimii 10 temaattisia tutkimusverkostoja, jotka keskittyvät luontoon ja luonnonvaroihin sekä kestävään taiteeseen ja muotoiluun. Ja se on muuten hyvä tietää, että monia näistä verkostoista johdetaan Rovaniemeltä käsin, eli hyvin läheltä meitä. Ajattelen niin, että nykyistä vahvempi yhteistyö kaupungin sopimusyliopistojen kanssa avaisi Luontoakatemialle ovia kansainvälisiin tutkimus- ja koulutushankkeisiin, ja uskon, että niiden kautta mahdollistuu myös uusien koulutusmoduulien, jopa opintokokonaisuuksien kehittäminen tänne alueelle. Ja jos ajattelemme opiskelijoita, niin Luontoakatemian opiskelijoille tarjoutuisi mahdollisuuksia kansainvälisiin vaihtoihin, harjoitteluihin, opinnäytetöihin. Ja taas samalla toisinpäin ajatellen Luontoakatemiaan mahdollistuisi saada organisoidummin kansainvälisiä tutkijoita ja alueelle opinnäytetöiden tekijöitä. Luontoakatemia voi hyödyntää yliopistoverkostojen asiantuntijoita ja jakaa kansallisesti sitten taas eteenpäin omaa osaamistaan esimerkiksi juuri luontoopastuksen, luontomatkailun, kestävän kehityksen ja näiden uusien ammattien koulutuksessa, nämä mitä Ari Jokinen äsken nosti puheenvuorossaan esiin. Nämä tulevaisuuden ammatit, joiden kehittämisen lisäksi Luontoakatemia tukisi uusien luontoalan tuotteiden ja palveluiden innovointia, erityisesti niitä palveluja, jotka tukeutuvat aineettomiin arvoihin, kuten elämyksiin, merkityksiin, tarinoihin ja kulttuuriin. Uskoisin, että näille osa-alueille olisi meidän omilla yrityksillä kovasti käyttöä. Jos näistä ajatellaan, että esimerkiksi käsityöläisen tuote, jonka arvoina onkin tarina, perinne ja aitous, tai sitten vaikka Kuusamon erämaassa tapahtuva luontoopastus, siellä elämys, tieto ja yhteys luontoon yhdistyisi. Ja siinä voisi olla yhteydessä myöskin ekologinen majoituspalvelu, arvoina taas kestävä kehitys ja vastuullisuus. Mutta tämän verkoston tärkeä osa-alue on yritykset, niin kuin tuossa edellisessäkin puheenvuorossa jo tuli esille. Yritykset ja yrittäjät meidän pitäisi saada sitoutettua entistä vahvemmin tähän Luontoakatemian suunnitteluun ja kehittämiseen. Yrityksethän ovat silta työelämän ja koulutuksen välillä. Uskoisin, että paikallisissa yrityksissä heidän intressissään on hyödyntää alueen erityispiirteitä, tarinoita ja maisemia luodakseen ainutlaatuisia asiakaskokemuksia omille asiakkaille. Luontoakatemia, kuten juhliva oppilaitos jo nyt tekee, tukee yrityksiä osaavan työvoiman saamisessa ja uusien yrittäjien kouluttamisessa. Ja tässä meillä tietenkin yhteistyöverkostossa on kehittämisyhtiö Naturpolis. Yhteiskunnan digitalisoituminen on muuttanut opiskelua merkittävästi. Emme ole enää kiinni ajassa, seinässä ja kellossa, vaan opiskelu on aikaan ja paikkaan sitomatonta. Ja tämä tietenkin mahdollistaisi joustavan opiskelun esimerkiksi perhe-elämän ohella tai työn ohella. Itse asiassa olisi hyvä, että Luontoakatemian residenssissä luonnon keskellä, luonnosta voimaantuen ja luonnossa virkistyen olisi meillä opiskelijoita eri puolelta maailmaa. Jos ajattelette suurkaupunkien hälinää, ajattelette saastetta ja melua, niin olisi varmaan virkistävä tulla tänne erämaahan residenssiin. Ja itse asiassa ilmastonmuutos tekee senkin, että saattaisi olla jatkossa myöskin houkuttelevaa tulla tänne viileään ilmanalaan, eli kansainvälinen koulutusmatkailu voisi vahvistua. Luontoakatemia on ottanut vasta ensimmäisen askeleen, kuten tuossa kuulimme, eli XAKin rahoituksen turvin teimme yhteisen Luontoakatemian koulutusportaalin, ja tällä hetkellä Kuusamo-opisto näkyy siellä portaalissa kansanopiston valokuvauskurssien avulla,
mutta myöhemmin sinne tulee lisää taas ensi vuodeksi kädentaitoihin ja kalastuksiin liittyviä kursseja. Ja uutena on lukuvuoden aikana rakennettu polkuopinto luontovalokuvauslinjasta osaksi ammattikorkeakoulun kuvataiteilijan opetusta. Jo nyt Luontoakatemiaan tehty työ niin soisi tulla enemmän huomioiduksi niin, että tehty työ ei valuisi hukkaan. Ja sanonkin niin, että jokaisen toimijan pitäisi ottaa vahvempi ote tästä kehittämistyötä yhteisessä portaalissa. Minä ajattelen niin, että Luontoakatemian koulutussisältöjä tulisi suunnitella uudesta näkökulmasta hanketyön avulla, niin kuin kaupungin painopisteessäkin on. Aina pitää muistaa se, että me koulutusorganisaatiot olemme yhteisöä ja kuntalaisia varten, emme itseämme varten, ja meidän tulee muuttua siinä samassa tahdissa, kun yhteiskunta muuttuu. Hyvät ystävät, Koillis-Suomen aikuiskoulutuskeskus SAK-osakeyhtiö on ollut näkyvä osa yhteisöämme 50 vuoden ajan. Hyvin iso joukko alueen ihmisiä on ollut oppilaitoksessa kursseilla, puhumattakaan muualta tulevien opiskelijoiden määrästä. Ja melkoinen osa meitä täällä alueella asuvia on jossain vaiheessa ollut myöskin tämän oppilaitoksen työntekijöinä. Myös minä olen opettanut tuolla alakerran hallissa muutamien päivien ajan 80-luvun loppupuolella, mutta mitä opetin ja kenelle opetin, niin alkaa olla jo vähän hämärän peitossa, mutta luultavasti opetin silloin 87 tai 8 vuonna mitoitusta ja kaavoitusta, mutta oliko silloin koneneulontakurssi vai oliko silloin nahkatyökurssi, sitä en enää muista. Vuodet vierivät ja edustamillemme oppilaitoksille tulee lisää vuosia. Minulla on ilo ja kunnia onnitella 115-vuotiaan Kuusamo-opiston puolesta, sen henkilökunnan puolesta ja omasta puolestani 50 vuoden ikään ehtinyttä SAK-osakeyhtiötä ja kiittää sen henkilökuntaa ja luottamushenkilöistä hyvästä yhteistyöstä opetusta suunnitellessamme ja toteuttaessa. Kiitos.